Roosa! Tule, tule! No niin, tänne nyt. Hyvä. Sitten me tota kuulen, Roosa, mennäänkin tänään tälle. Odota. Odota. Nyt lähdetään, kuulkaa, ulos. Roosa, tänne. Odota, odota, odota! Nyt Roosalla onkin tällainen uusi juttu. Näin toimii. Ei muuten vedä enää. No niin, mennä. Pakko oli ottaa tämän niin kauan vetäjä, että odota, odota, ei, se nykäsee siitä, no niin, mennään nyt, hei, älä vedä, rinnalla, rinnalla, nyt, älä vedä, rinnalla, tänne, ei saa vetää. Koskahan se oppii tähän juttuun? Se on ilkeen olonen, kun se vetää siitä noukasta, mutta TL on käsi sen verran kipeä ja näin, että tää oli nyt pakko tällainen juttu tähän laittaa. Mutta ei vedä, toimii. Ja kunhan se nyt tähän tottuu, niin tästä tulee tosi hyvä. Odota. Saa mennä. Oota. Joo, ei vedä enää. Kyllä se sen verran ilkeä, kun jää, mutta täällä sataa vettä, niin täytyy laittaa kamera kiinni. Kulkeehan, kuulkaas, nätisti. No niin, mennään, Roosa, nyt. Tosi nätisti kulkee, ei vedä ollenkaan.